Joo, hei. Hei Sissi, joo. Joo, tavataan sit illalla. Joo, heippa. Kuvaukset alkoi jo. Oi. Tänään meillä on täällä aamu-uutisissa puhetta koulussa kiusattavista lapsista. Siis niistä, joita kiusataan koulussa. Siirrytään studioon. No niin, nyt pääset syömään munkkia, jee! Päivä, ja tervetuloa tänne studioon. Nyt täällä on niitä. Täällä puolella on Marko, joka on sitä mieltä, että koulukiusasta on. Täällä puolella on Mimmi, joka on sitä mieltä, että koulukiusasta ei ole. Nyt annan Markolle puheenvuoron. Koulukiusasta on ihan varmasti. Koulukiusasta on ihan varmasti. Niin varmasti, että minä koko ajan täristän tätä nuolaa. Niin, koulukiusasta on. Ja sitten annan ne Mimille, vai oliko? Joo, varmaankin. En muista itsekään nimeäni, mutta niin, koulukiusasta ei selvästikään ole. Niin hirveästi sitä on, tai ei ole. Niin, sitä ei ole melkein yhtään. Sitä ei ole yhtään. Niin, katsotaanpas minun filmini siitä yhden koulutytön päivästä, jota on kiusattu. Sitten varmaan uskot. No okei, sitten uskon. Ehkä. Tai en. En usko. Kukaan ei saa koskaan. Tai minä en saa koskaan uskoa teitä, jotka uskovat koulutusta. Katsotaan nyt jo filmi. Katsotaan nyt. Okei, katsotaan Markon filmi, minkä hän on nähnyt. Kuuleman, oletko nähnyt? Tietysti olen. Katsotaan nyt se. Mennään katsomaan tuonne. No, nyt se alkaa. Filmi koulutytön päivästä. Tulette näkemään sen vielä joskus. Eikä päästy koulusta. Koulu on alkanut jo tunti sitten, eikä? Oi ei. Äiti. Mitä lapsi kuultaa? Isäsi on jo lähtenyt töihin. Vauva on lähtenyt päiväkotiin, joten mitä asiaa? Naki lähtikö kouluun? Ai, sen huomasinkin jo, olit aika myöhässä. Niin, lähdepäs nyt uuteen kouluun, kun olemme juuri muuttaneet, veskikin on ihan tyhjä. Niin. Sen takia. Lähde nyt uuteen kouluusi. Okei. Onpas hän niin? Voi. Hänestä tulee aina harmia joskus. Lähden pois töihin, oikeastaan kotitöihin. Ai niin jo, mä unohdin repun eikä? Äiti. Missä sä oot? Mä unohdin koululaukkuni. Mitä nyt? Unohdin koululaukkuni. Kamera on niin ihana, jee! No, koululaukki se on tuolla reunassa, nurkassa. Tai oikeastaan se on vessassa. Oi, anteeksi. No, otan sen. Jee. Heippa, äiti. Mä lähden. Missä sä oot, äiti? Joo, tossa. No, heippa, mä lähden. Kylläpä nykyajan nuoriso on niin kiireistä. Nyt menen pesemään taas tiskiä. Sisään, tulen nyt jo. Päiväopettaja, anteeksi, että olen myöhässä. Oletko sinä se uusi?
Mene istumaan Kertun viereen, siis tuon vammaisen minun mielestäni. Tai no, tuon viereen ei hän ole vammainen. Hän on Sepeliini. Päivää, olen Kerttu. Haluan kameran eteen. Okei. Kamera? Mitä kamera tekee luokassa? Tämä pitäisi viedä pois luokasta. Anteeksi, voitteko mennä ulos luokasta? Kamera, kaikki muut kuvaajamiehet. Hyvä. Olen rehtori, tämän koulun rehtori. Niin. Ja sen takia olen kuuluisa rehtori itseni mielestä. No. Ulos, välkälle. No. Kaikilla on nyt ruokailu silti, vaikka sanottiin ulos välkälle. Niin. He menevät syömään ja sitten syönnin jälkeen ulos. Ja syönti on nyt. Ja he syövät aika nopeasti. Jee, välkälle. Ja ruokalaan. Ja syömään. Hei, kattokaa tuota pikkukoiraa tuolla nurkassa. Se on varmaan joku uusi. Kattokaa. Kuultakaa korvasta. Aha, no niin justiinsa. Joo. Mennään katsoa lähentää. Joo, hyvä ajatus. Hei, mitä sä niinku täällä teet? Kuvataanko sua? Niinku ihan epistä. No hei, sä et kuulisi kameran eteen. Sulla on kultaiset korvat ja glitteriä ei saisi olla korvissa. Se on niinku yksi sääntö. Niin. Sitä paitsi, mikä sun nimi on ees? Tinja. Ai Tinja, sehän on ihan kauhea nimi. No. Toi se ei oo sit oikeesti kauhea nimi. No niin. Vielä kehtaat väittää tollasta. No justiinsa. Mä menen sanoa opettajalle. Opettaja! Niin. Toi niinku kehtaa haukkuu mua. Mitä? En mä oo haukkunut. No juu, se haukkuu mua. Niin. Ihan oikeesti. Sinä joudut jälki-istuntoon. Tule nyt. Jes, me saatiin hoidettua pois täältä koulupihat. No, sisälle. No, mennään nyt sisälle, kun toi kello sojastaa. Opsista, mä jään jälkeen kaikista. Niin. Sinä et saisi haukkua toisia välkällä. Joo. Nyt sinä jäät jälki-istuntoon tänne huoneeseen. Katsos, meidän koulussa on tapana, että jäädään juuri tänne huoneeseen jälki-istuntoon. Sen takia sinä jäät nyt jälki-istuntoon. Ja jossain vaiheessa... No, mikä hänen nimensä? Mikä sinun nimesi oli? No, se, ketä haukuit. Niin. Minun nimeni oli tiedoksi vaan Sissi. Niin Sissiä, ketä haukuit. Niin. Hän tulee jossain vaiheessa moikkaamaan sinua. Ja sen takia sä saat takia. Ja sitten saat matikasta läksyä, koska kauheasti, koska meillä on nyt matikatunti. Heippa. Mitä sä niinku täällä? Ai, jos sä jäät
jälki-istuntoon. Niin, elä halunnut vai tehdä yksi anteeksi pyyntö. Vai pyydät sanot anteeksi? Mä en kyllä anna sulle anteeksi joka tapauksessa. No niin. Opettaja! Niin. No, toi tiputti itsensä tuolta alas, joten... Niin. Ai, hän tiputti itsensä alas. No. Mennään katsomaan häntä. Hän on tosiaankin hullu. Hän jää jälki-istuntoon. Koulun jälkeenkin.